Sitten tuli Arin vuoro. Arin vuoro tuli sitten mennä sinne ja sitten Ari lähti sinne ja minä sitten menin kahtomaan jossain vasta, mitä vittua se tapahtuu. Vittu Ari on se on sen taottaa, niin kun se pussoo sitä taottaa tänne, sitä leipää. Ja toisella käällä, niin kato runkko sitä, kato munaa oli kädessä. Arilla on joistikkileikit käännissä. Harilla oli kato joistikki kädessä. Ari vittu, niin. Arilla oli joistikki munaa kädessä, semmoista, ei saatana. Sitten kun se Ari pääsi vaasti niihin Ladyboyin kanssa, niin sitten tuli se sinä seuraavaksi. Niin. Ei vittu, se mä katsoin sitä. Se kiusasi sitä koko ajan. Perkele, niin joka aamuna... Eikö ollutkin? Ei, vaan kun se Arin lakan siivoja tuli, niin Arilla on ne lakanat paskassa. Minä en tiedä kenenkään paskoo sillä oli sillä lakalla. Oliko se Ladybon paskoo vai Arin paskoo, mutta lakanat oli aina paskassa vittu ja umpi paskassa. Paskanrantuja oli siellä. Ne on nussilta tosiaan perseeseen, mitä vittua tehneekin. Siivuet aina kävi, niin vittu paskassa. Varmaan luulen siivuet, että meillä on vittu homoja saatana, niin Arilla kannat on aina paskassa. Aina oli paskassa. Mutta se sinä, kato sanoo, eihän se sinä kato, niin Arihan oli sitä sinne, kato, niin se ei ole pesty sitä huonosta vittu ollenkaan pois. Eikö se pitänyt sitä siellä? Ei, kun sitten kato viimeisen kerran, kun se tuli, niin se sinä, niin se sanoi mulle, kato, jolla käänti, kato, että Ari oli omistushaluinen. Se on väkisin sitä pitänyt. Se akka on vessassa mennyt piiloon, kun Ari ei ole kato pestänyt sitä vittua siltä sängystä vittu. Ari on sillä pitänyt sitä akkoa, kato väkisin. Tuo et sinä, vittu Ari on sitä akkoa pitänyt kato väkisin sillä, että et sinä täällä sängystä pysy mihinkään. Niin se Ari oli jossain vessassa vittu, ei kun se akka oli jossain vessassa ollut vittu se yön. Niin sitten se sanoi se akka mulle, kun se viimeinen ilta oli sitten, kun ne oli se sinä ja sitten se toinen akka, niin se sinä sanoi mulle, että ei tarvii maksaa mitään, jos hän ei tarvii Arin kanssa olla samassa huoneessa. Minä sitten, no ei mitään, että menet tuonne huoneeseen nukkumaan sitten ja näytin toisen huoneeseen, että mä sinne nukkumaan. Ari kyttäsi sitä, minun piti vahtia sitä, kato, kun se kyttäsi koko illasta akku, sitä sinne oli. Se oli piepunainen kuin tomaatti, koska Arihan oli tehnyt semmoisen tempun vielä. Se oli pitänyt ottaa vitu niin Viagroita, edellytti jo lääkkeitä. 2 viikkoa vetänyt niitä, niin joka päivä. Ja pie alkoi punainen ja se on niitä vitu, mitä minä ostin semmosia kamagroita ja semmosia keelipusseja, niin minä ihmettelin, että miten niitä on niin paljon mennyt, että multakin hävisi niitä, niin Ari oli vetänyt niitä vittu viimeiset 2 viikkoa, joka päivä. Ja pie alkoi tomaatti vittu, niin se kyttäsi sitä koko ajan, että missä se mennyt se akka ja vittu, se kyttäsi sitä vittu sinne, sitä vittu Ladyboyta, tai Ladyboy ja Lepo. Sitten Ari sanoi, että kyllä se on niin kuin nainen, että se on miestä vituutua, että musta vittu mies se on saatana. Munathan sillä on niin. Sitten se leivä parransänkikin meni. Näki valossa, niin se leivä parransänkin meni, kun eihän ne aina pitää leikkoa, niin Ari sanoi, kyllä se nainen on. Mä sitä vituutua, että ukkohan se perkele. Vittu.